Meillä on valmistunut huhtikuun lopun työllisyyskatsaus ja tilanne, miltä työllisyys ja työpaikat näyttävät. Ja nyt on kyllä jälleen myönteisiä uutisia. Koko Pohjois-Pohjanmaan työttömyysaste on alittanut 10% nyt ensimmäisen kerran vissiin 10 vuoteen. Ja työllisyystilanne paranee kaikissa ikäryhmissä ja myöskin työttömyyden keston suhteen arvioituna. Meillä on erityisen myönteistä pitkäaikaistyöttömyyden hyvä kehitys ja myöskin sitten ikääntyneempien työnhakijoiden sijoittuminen työmarkkinoille. Sen sijaan se huolestuttava piirre meillä on se edelleen, että meillä on paljon nuoria ja nuorten työllisyystilanne ei parane samassa rytmissä kuin muutoin. On ihan selvästi pääteltävä, että meidän täytyy edelleen löytää jotakin erityistoimia nuorisotyöttömyyden parantamiseksi. Ja tulemme muun muassa käynnistämään tämmöisen nuoriin kohdistuvan työllisyyspalvelupilotin tuossa syksyn aikana. Työpaikkoja meillä on erittäin hyvin avoinna. Tällä hetkellä on yli 4000 avointa työpaikkaa maakunnassa ja kuukauden aikana on ollut avoimena yli 10 000 työpaikkaa, joka on yli 20% enemmän kuin viime vuonna vastaavana ajankohtana. Keskeinen haaste meillä onkin sitten työllisyystilanteen parantamiseksi se, että miten me eräällä työvoimapulaa kärsivistä aloista saadaan työvoimatöihin. Ja myöskin tässä olemme miettineet uusia toimia, tulemme tehostamaan yritysyhteistyötä ja myöskin sitten kansainvälisen työvoiman saamista Pohjois-Pohjanmaalle. Kaiken kaikkiaan voisitko sanoa, että silleen positiivinen tilanne ja voidaan keskittyä joihinkin tämän positiivisen tilanteen ongelma-alueisiin niiden ratkaisemiseksi.